kuvaa tästä, tää on niin vaikea selittää. Mä oon tällä hetkellä Byron Baysta nauttimassa kauniista sunnuntai-päivästä. Eletään myöskin syksyn puolella. Ei kyllä todellakaan tunnu siltä. On todella kaunis. Pitkälle jatkuva turkoosimeri. Aivan upeaa. Toivotan videon välityksellä teillekin videon kautta välityksellä sekin fiilis, mikä minulla on tällä hetkellä. Menee ihan sanat sekaisin tästä. Tää on niin upeeta.